Aluksi valitaan osake. Tässä esimerkissä yritetään ostaa Nordea. Pääset ostamaan osakkeita painamalla osta-painiketta, ja jos taas haluat myydä, niin luonnollisesti painat myy-painiketta. Sen jälkeen valitset salkun, jonne haluat osakkeita ostaa, määrän sekä kurssin, eli hinnan, jolla haluat osakkeita ostaa. Tässä tapauksessa haluamme ostaa niitä 6 euron hintaan, vaikka niillä käydäänkin kauppaa noin 6,2 euron tasoilla. Lähtökohtaisesti toimeksiannot ovat vain yhden pankkipäivän voimassa, mutta voit vaihtaa kuitenkin voimassaoloaikaa tästä. Laitetaan se nyt vaikka ensi perjantaille. Kun halutut tiedot on syötetty, painetaan osta-painiketta, vahvistetaan toimeksianto ja kas näin, toimeksianto on markkinalla. Markkinalla olevat toimeksiannot löytyvät täältä ja ne ovat siellä joko erääntymispäivään asti tai siihen, että toimeksianto menee läpi. Halutessasi voit poistaa toimeksiannon markkinalta painamalla roskiksen kuvaa tai pääset muuttamaan sitä painamalla kynän kuvaa. Määrää voit muuttaa ainoastaan alaspäin, mutta kurssia sen sijaan voit muuttaa sekä ylös että alaspäin. Tässä esimerkissä haluamme ostaakin vain yhden osakkeen ja haluamme ostaa sen heti. Näin ollen voimme muuttaa hinnaksi hieman korkeamman kurssin kuin millä tällä hetkellä käydään kauppaa, sillä järjestelmä toteuttaa kaupat joka tapauksessa parhaaseen mahdolliseen hintaan. Kun toimeksiannon muutoksiin ollaan tyytyväisiä, voidaan painaa muuta painiketta, vahvistetaan se, toimeksianto on vastaanotettu, ja nyt toimeksianto ei enää löydykään toimeksiannot puolelta, vaan kaupat puolelta, sillä toimeksianto meni läpi, ja tästä huomaa, että kaupat toteutuivat parhaaseen mahdolliseen hintaan, eli alle sen, mitä toimeksiantoon syötettiin. Välityspalkkio peritään jokaisesta toteutuneesta toimeksiannosta, ja perintä tapahtuu vasta seuraavana päivänä, joten salkkuun kannattaa jättää puskuria ainakin välityspalkkion verran.